Hei, olen Nina Matikainen ja etsin uusia haasteita henkilöstöalan ja rekrytoinnin parissa. Koulutukseltani olen kauppatieteiden maisteri ja työskentelen rekrytoinnissa. Työssäni hoidan rekrytoinnit itsenäisesti alusta loppuun sekä pidän yhteyttä sidosryhmiimme ja asiakkaisiimme. Pidän työssäni erityisesti siitä, että saan olla tekemisissä erilaisten ihmisten kanssa ja auttaa heitä heidän rekrytointitarpeissaan. Kaipaan kuitenkin uusia haasteita erilaisten asiakkaiden parissa. Minulla on vahva ammattiosaaminen ja olen saanut kiitosta erityisesti rohkeudestani tehdä asioita uudella tavalla. Vahvuuksiani ovatkin idearikkaus, rohkeus sekä kova motivaatio. Lisätietoja minusta ja osaamisestani löydätte LinkedIn-profiilistani tai soittamalla suoraan minulle. Mikäli haluatte tehokkaan, osaavan ja motivoituneen työntekijän, älkää epäröikö ottaa minuun yhteyttä.